Joo. Pyydäks Anttia painaa yhtä aikaa sun kanssa? Ja tämähän on 3. Onko siinäkin se 10? Eikö tässä on 3 minuuttia? 3 sekuntia. Okei. Sitten voit laskea paite. Vai painata. Et sä etkin pysty. Vai pystytkö sä tekemään tosta ja sitten huoto? Niin, jos haluat. Tai kyllä Antti. Antti, saanko häiritä vielä sen verran? Sitten kun tossa on 3, niin paina tosta. 3. Niin, koska tässä on 3 sekuntia. Niin. Vai onko? Ei onko 10, ei mitään. Ei mitään. Tässäkin on Laura 10 sekuntia. Mä muistin, joo. Anteeksi, ei mitään. Joo. Eka wall ballit 25. 10 sekuntia. 10 sekuntia. Joo. Ootko valmis? 3, 2, 1. Aika. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10. Joo. Yes. Tarkka hengistä.
Se pitää olla niin varma. On, niin se pitää oikeesti tikalle kierroksen. Ottiko sulla se kiinni? Tikaa kierroksen sillä, että ei saatella nyt kun vaatii auttu mennä. Sitten. Odotetaan, että se menee loppuun. Joo. Eikä sammuteta, kun pitää käydä se. Joo. Kaunas Mets Unbroken. Laji 2. Hyvä laji. Laji 2. Master 35. Ja sitten naisten tango. 15. Ja sulla oli 2. Joo, sitten lähti. Ensimmäinen paino lähti 0,5. 1,2 vitosilla toinen oli vielä mukana. Sitten on 2,5. Vitonen, 10 ja mä en tiedä toisella puolella olisi. Ja 15. Sama 15. näitä toisella. Mennäkö täältä? 10. Vitonen, 2,5. 1,25 ja 0,5. Tako adieu vielä wallball. Sådär. Tusen tack. Hopp vi ses. Ja sit stoppia. Stopilla kiinni. Ai Santeri, nyt on reisillä. Mitä siellä sitten painoit stopin jälkeen? Talleta tai jotakin. Tarviiko tehdä enää stopin jälkeen muuta? Pitikö tehdä jotakin muuta vielä? Menneekö se tuolta tai jostakin? Siis mä tyyliin swipeasin vaan ylös, niin se vaan jotenkin, että se on tallennettu. Niin painoin stoppia, mutta miksi siinä on vielä tuo stoppimerkki? Se lähtee uudestaan nauhoittaa varmaan. Ai jaa. Swipeapa ylös. Voin tehdä näin. Ollaanko mä tehdä?